On ensimmäistä kertaa menossa tapaamaan sponsoria. Elikkä Paljetti by Marttiina on lähtenyt mun sponsorointiin mukaan. Ja tulee tästä lähtien hoitaa mun kynnet ja ripset. Tänään on menossa kynsien laittoon. Ja mulle laitetaan ensimmäistä kertaa ikinä rakennekynnet. Vähän jännittää. Katsotaan mitä tulee. Oon ihan superinnoissani tästä yhteistyöstä. Tällainen liike täällä Tampereella sinä ja minä tiloissa. Paljon. Minä sisällä. Laitettiin kynnet ja tänään mä saan uudet ripset. Oon tosi innoissani. Tällaista jälkeä tuli viimeksi. Nää on niin mageet. Aivan sairaan syystä. Joten innolla odotan, että mitä tänään tulee.